Antanis. Siis turvemaiden avohakkaaminen voi lisätä Suomen vuosittaisia kokonaispäästöjä jopa 20%. Vihreä kulta. Suomi elää metsästä. Se, mikä Suomesta tulee ensimmäisenä mieleen, on metsät ja järvet. Eli just sellaiset Kolin ja Saimaan postikorttimaisemat. Ennen suomalaiset kaskes metsiin peltoja ja poltettiin tervaa. Saunapuut on aina haettu metsästä. Meidän nykyinen hyvinvointi ja vauraus on rakennettu vihreän kullan varaan. Ja siitä meillä on toisaalta jaksetaan myös muistuttaa koulun penkillä, mainoksissa, jopa talousuutisten puheenvuoroissa. Meillä on maailman paras metsätalous, jota ilman Suomi olisi pimeätä ryteikköä, meidän kansan talous olisi kuralla, meidän kansan hyvinvointi olisi retuperällä. Kaikki oli ihanasti, mutta sitten tutkijat tuli ja kertoi, että meidän metsien hiilinielut on romahtanut. Ennen yleiset lajit on uhanalaistuneet ja meidän luonto katoaa. Miten tämä on mahdollista maailman kestävimmän metsätalouden maassa? Mä oon Ron Forsman ja mulla on tunnustus. Ennen vuotta 2023 mä en tiennyt metsistä mitään. Mä tulin Greenpeacein töihin kulttuurialalta ja työ tässä järjestössä kiinnosti mua sen takia, koska mä oon aina ollut aktivisti. Mä oon aina halunnut, että se jälki, jonka mä jätän maailmaan, tulee olemaan positiivinen. Mä olin just se tyyppi, joka näki sellufirmojen mainoksia ja ajattelin vaan, että okei, kyllä me Suomessa nämä hommat osataan. Mut juttu on siinä, että niissä mainoksissa ei koskaan näy ne metsätalouden oikeat jäljet. Vasta tänne tultuani mun silmät aukesi sille pysäyttävälle faktalle, että meidän metsät ja meidän luonto on oikeasti vaarassa kadota. Suomessa toimii 3 suurta selluyhtiötä. UPM, Stora Enso ja Metsä Group. Näiden kaikkien 3 toiminta pohjautuu tehometsätalouteen, ja tehometsätalous tarkoittaa sitä, että sen puun funktio on kasvaa mahdollisimman nopeasti, että siitä voidaan tehdä erilaisia tuotteita. Tai siis sellua. Metsäkeskustelussa tulee usein esiin 2 termiä. Luontokato ja hiilinielu. Luontokato tarkoittaa ihmisen toiminnasta aiheutuvaa luonnon ja lajien häviämistä. Vuonna 2019 julkaistu Lajien punainen kirja arvioi lajien uhanalaisuutta Suomessa. Esimerkiksi Suomessa pesivistä lintulajeista yli 1/3 on uhanalaisia. Monet ennen yleiset lajit, kuten vaikka varpunen ja hömötiainen, on vähentynyt niin merkittävästi, että ne luokitellaan nykyään erittäin uhanalaiseksi. Meidän ennen rikasta metsäluontoa löytyy enää vain pieninä sirpaleina. Ja 3/4 metsäluontotyypistä on uhanalaisia. Vuonna 2021 uutisoitiin hiilinielujen romahtamisesta. Hiilinielulla tarkoitetaan mekanismia, joka sitoo hiilidioksidia ilmakehästä. Mekanismilla tarkoitetaan siis lähinnä käytännössä metsää tai jotain muuta ekosysteemiä. Hiilinielujen romahduksen myötä Suomen maankäyttösektori, eli periaatteessa maa- ja metsätalous, muuttui päästölähteeksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä sektori päästää enemmän hiiltä ilmakehään, mitä se sitoo, esimerkiksi metsiin.
Tämä on huono juttu Suomen hiilineutraaliustavoitteelle, johon me ei yksinkertaisesti päästä, jos hiilinieluja ei pelasteta. Ennen toista maailmansotaa valtion metsissä ei oikeastaan avohakattu kuin vain poikkeustapauksissa. Oikeastaan avohakkuita alettiin tekemään vasta toisen maailmansodan jälkeen, koska meidän piti saada nopeasti jostain polttoainetta ja sotakorvaukset piti maksaa. Mutta nykyään kukaan ei oikeastaan puhu avohakkuista. Nykyään puhutaan uudistushakkuista, päätehakkuista tai esimerkiksi ylispuiden poistosta. Kaikki sellaisia termejä, mistä sulle ei tule sellainen mielikuva, että koko mesta vedetään vaan sileäksi. Me ollaan Suomessa ja Ruotsissa vähän nyt niin kuin jumiuduttu tähän avohakkaamiseen, samalla kun muualla Euroopassa tästä on jo päästy, tai ainakin pyritään pääsemään eroon. Nämä sellujätit antaa niiden viestinnässä ymmärtää, että ne tekee asioita, jotka parantaa luonnon tilaa. Esimerkiksi UPM puhuu istutustapeista ja siitä, että ne aikoo tuplata lahopuun määrän niiden talousmetsissä. Mutta paljonko siellä UPM-metsissä on sitä lahopuuta? Jotain 5,5 kuutiota hehtaarilla. Mutta paljonko esimerkiksi luonnonmetsässä on lahopuuta? Se on jotain 50-100 kuutiota hehtaarilla. Se, että sä tuplaat sen lahopuun määrän 5-10, on sama kuin sä heittäisit tiilen ikkunaan ja sen jälkeen laitat siihen ikkunaan laastarin. Ja niin, lukiko tää lahopuun määrä tässä näiden mainoksessa? Ei, koska tää tilasto näyttää hyvältä vaan ilman lukuja, koska se ei oikeastaan paranna asioita juurikaan. Koska tää selluyhtiöiden ydinliiketoiminta, eli tehometsätalous, on niin kestämätöntä, niin sitä ei voi korjata viherpesulla tai viestinnällä, vaan se pitää korjata oikeilla rakennemuutoksilla. Metsäteollisuus on itse asiassa vuosikymmenet saanut ihan rauhassa rakentaa tätä niiden narratiivia kestävästä metsätaloudesta. Ja selluyhtiöiden viestinnässä toistuu aika usein samat jutut. Mun henkilökohtainen lemppari on se, että kaadetun puun tilalle istutetaan aina uusi. Mut miksi tää on mun lemppari? Koska se lukee metsälaissa. Se on vähintä, mitä sä voit tehdä. Et kun mä menen kauppaan ja tuun kaupasta, niin mä en kehu itseäni siitä, että mä en varastanut karkkipussia. Ei sit saa mitään mitalia. Se on asia, mitä sä vaan et tee. Siinä ei ole mitään luonnollista, että ensin maa revitään auki, viedään kaikki puut pois. Sen jälkeen tullaan takas ja istutetaan samaa puulajia tasaisin väliajoin tilalle. Se on silloin puupelto. Se ei ole metsä. Ja se puun määrä ei kerro siitä metsän hyvinvoinnista mitään. Toinen esimerkki, mitä selluteollisuus toistaa, on se, että metsää on pakko hoitaa tai muuten se kuolee. Tää ei sit pidä paikkaansa, vaan metsät on aina selvinnyt ilman sitä ihmisen hoitoa. Metsät uudistuu ihan luontaisesti ja miljoonat kävijät Suomen kansallispuistoissa vuosittain todistaa tämän saman jutun. Metsähän ei siis kuole, vaan se kuollut puu on tärkeä osa sitä metsän ekosysteemiä, jossa tarjoaa elinympäristön siitä riippuvaisille lajeille. Tosi iso osa Suomen metsälajeista on uhanalaisia sen takia, koska Suomen metsissä lahopuuta ei ole enää tarpeeksi ja ne tarvii sitä elääkseen. Kolmas selluteollisuuden hokema on se, että vaan kasvava metsä sitoo hiiltä. Tämä on sinänsä kätevä kehystys, koska tässä unohdetaan hiilen varastoiminen kokonaan. Mitä vanhemmaksi metsä kasvaa, sitä enemmän se varastoi hiiltä. Ja metsähän kasvaa. Suomessa männyt voi kasvaa jopa 600-vuotiaaksi. Kun sä kaadat
100-vuotiaan puun ja istutat sen tilalle uuden. Sillä uudella puulla kestää 100 vuotta varastoida kaikki se hiili, jonka se kaadettu puu oli jo varastoinut. Puolet luonnonmetsien varastoimista hiilestä on kiinni siinä maaperässä. Ja kun sä avohakkaat metsän, se maaperä on päästölähde jopa 30 vuotta. Sen avohakkuun jälkeen myös sen metsän monimuotoisuuden palautuminen ennalleen voi kestää jopa 500 vuotta. Mitä sä luulet, miksi selluteollisuus korostaa tätä nuoren puun roolia? Kerro kommenteissa. Nykyään metsäyhtiöt puhuu sellusta muovin korvaajana. Kiva. Ongelma on siinä, että suurien puheiden sijaan tämä tuotanto on mitättömän pientä. Sellusta on puhuttu muovin korvaajana jo toistakymmentä vuotta. Kun me tutustutaan näiden metsäyhtiöiden omiin tuotantoraportteihin, niin selviää, että esimerkiksi Metsä Group tuottaa niiden sellusta kartonkia, painopaperia, pehmopaperia ja erikoispaperia. Nämä muovin korvaajien tuotantomäärät on niin häviävän pieniä, ettei niitä edes lasketa. Ja meidän on muutenkin pakko siirtyä pois tästä kertakäyttömeiningistä. Meidän on yksinkertaisesti siis kulutettava vähemmän. Se uuden puun käyttäminen kertakäyttötuotteisiin on, niin kuin Suosalo Marttikin sen sanoisi, älytöntä. Näitä metsämyyttejä ja väitteitä on ihan tosi paljon. Kommentoi tonne alle sun lempparimetsäväite tai myytti. Niin me tehdään niistä varmaan hommavideonsa. Mut tällä hetkellä Suomen luonto tuhlataan selluksi ja kertakäyttötuotteiksi. Me hakataan meidän metsiä liikaa ja näitä hakkuumääriä lisätään, kun niitä pitäisi vähentää. Mitä näiden sellufirmojen pitäisi sitten tehdä, jos ne haluaisi olla oikeasti kestäviä, eikä vaan viherpesijöitä? No yksi ainakin on se, että lopetatte sen puun ostamisen luonnonmetsistä. Jep, näitä tulee ilmi jatkuvasti. 2. Lisää suojelua. Nimittäin selluyhtiöiden omiin metsiin tarvitaan lisää suojelualueita, joilla ei saa hakata. Ja suojelualueella, joilla ei saa hakata, mä tarkoitan suojelualueita, joilla ei saa hakata. Suomessahan ei siis ole mitään koko- tai määrärajoituksia sille, minkä verran luonnonsuojelualueella saa tehdä hakkuita. Esimerkkinä Tornaattorin naturahakkuut tai tässä UPM:n hakkuut naturasuojellussa metsässä. Tällä hetkellä koko Suomessa tiukan suojelun piirissä on metsistä jotain 6%. Ja Etelä-Suomessa metsistä on tiukan suojelun piirissä vain 3%. 3. Selluyhtiöiden pitää vähentää niiden käyttämää puun määrää tästä nykytasosta. Suomen hakkuutaso täytyy rajata niin, että se on luonnon kannalta kestävää. 4. Lopettakaa turvemaiden avohakkaaminen. Tutkimusten mukaan turvemaiden avohakkaaminen voi lisätä Suomen kokonaispäästöjä jopa 20%. Antanis. Siis turvemaiden avohakkaaminen voi lisätä Suomen vuosittaisia kokonaispäästöjä jopa 20%. Älytöntä. Mä haluan kuvitella sellaisen Suomen, jossa metsäteollisuus on kestävää. Tässä Suomessa metsänomistaja saa korvauksen sitomastaan ja varastoimastaan hiilestä ja sen lisäksi korvauksen siitä, että tarjoaa uhanalaisille lajeille kodin ja turvan.
Sotakorvausten takia levinneistä avohakkuista on siirretty vanhaan kunnon jatkuvaan kasvatukseen. Tuhlaustaloudesta ollaan siirretty kiertotalouteen, jossa materiaaleja kierrätetään niin tehokkaasti, että uusia materiaaleja tarvitaan vain vähän. Suomen metsiä ei tuhlata kertakäyttötuotteeksi tai pakkauspahviksi Kiinaan, vaan tästä arvokkaasta raaka-aineesta rakennetaan koteja, kouluja, kestäviä vaatteita, huonekaluja. Suomesta ei myöskään myydä ulkomaille bulkkisellua, vaan tämä materiaali jalostetaan Suomessa korkean jalostusasteen tuotteeksi ja paremmalla katteella. Saadaan vähemmällä raaka-aineella, eli puulla, enemmän rahulia. Matkailijat tuli Suomeen junalla ihastelemaan meidän kauniita vanhoja metsiä. Ja sitten totta kai paikalliset sais rahulia siitä turismista. Mut onko mä nyt ymmärtänyt jotain ihan väärin? Minkä takia Suomen metsät tuhlataan selluksi ja kertakäyttötuotteiksi? Ja mitä pitäisi tapahtua, että me saatais pysäytettyä lajien uhanalaistuminen? Kerro mulle kommenteissa. Mut kiitti kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin näytä se. Paina sitä tykkään nappia ja tilaa tää kanava, niin pysyt loopissa. Yes.